Joo, holaa, minun nimeni on Jonttu Loks ja tervetuloa uuden yritykseen, koska kamera sammus, koska yritin laittaa tätä matkalla tuli taskuun. No, tuli tuossa äsken nähty tätiä, joo. En mä edes tiennyt, että ne on lenkillä. Sonja Tuurista kävi, että törmätti. No, te näette siinä eteellisessä klipissä, mitä juteltiin ja niin pois päin. Että joo. Mä olen tykästynyt tähän EDM-artistiin. Että joo. Jos jossain vaiheessa taas jatkuu toi tunnit tuolla Turussa, niin mä otan niin täällä mukka autoa ja popittelen tätä. En mä tiedä, mutta suunnitelmissa olisi. Nyt kun on vihdoin ja viime kestävä akku jossakin soitimessa. Että joo. Mitä? Onko tänne vielä tullut lunta? Mitä vitsiä? Josta pitääkin, ei tarvitse mennä nukkumaan itseäkseen itsensä unelmiin. Pilkka sinullekin! Täti, ne varmaan kuulitte, kun täti sanoi, että sit kun tää korona on laadu, se kysyi ties mitä sitten pidetään. Bileet! Kun mulla tää JBL uusi. Että joo. Ei siinä mitään, aurinko paistaa ja kaunis ilma ja hyvää musiikkia ja joo. Huomenna mennä toisinpäin. Lähdetäänkin tänne päin, missä mä nyt olen, niin ei mennä tuota suoraan, vaan käännytä tänne päin. Et joo. En tiedä, meneekö mä heti aamulla vai päivän illalla vai. Vai milloin? Meillä oli onneksi turvaväli. Äsken kun törmättiin. Juu. Kato mitä sä teit.
siltä ja mä oon järjestä vaan. Eilen kun mä tulin lenkiltä, niin isäpuoli on kuullut, että Joonas-poika tulee. Hän on kuullut aika kauan jo, että mä tulen. Silloin kun mä soitin Kiimaniaille. Että joo. Täällä on tullut lunta maahan. En mä tiedä näette sitten mitään, mutta lunta on tullut. Valkoinen on maa puoliksi. Että joo. Sä jätit vain sirpaleita.